Herätys, miehet! Se on aamu nyt! Mitä sä herra Jumala rupeet, Ossi, näin koko laikaan määkynä? Naftalefakin vois pikkuhiljaa alkaa siirtymään sinne omaan selliin nukkumaan. Hei! Joo! Ja oma! Sitä mä vaan, että teidän pitäisi olla tunnin päästä naputtelemassa rekisterikilpiä tossa pajalla. No voi hyvä Sylvi, joko se kello on 5? No mitä vielä, 10 yli? Alkakaahan tulla pöytä. Ei kai vaan Ossilla oikein sumppi tuoksu täällä. Sumppi alkaa olla pöydässä jo. Alkakaahan tulla pöytä, ettei jähy. Ylös, ulos ja paskalle, että kanat saa ruokaa. Se on ilmoja pidetty. Otahan säkin pipataunon sumppia, kaikki ne riimine. No otahan mä. Ei mua tarvitse sumpille 2 kertaa käskeä. Huomenta pojat. Olisiko täällä Jumalan miehelle kahvia tarjolla? Joo, Nikulainen istuu pöytään vaan. Eikä vaan pastori Nikulaisen luokien isu kainalossa. Ajattelin tuoda vähän vehnästä, kun aina teidän sumppeja hörpin. Oikee känttyä. Kyllä nyt tuli murhamiehelle joulu. Joo, se on ilmoja Pirelli. Se on pojat tullut teille suuria uutisia. Joo, no pastori. Otetaan. Sumppia ensi ja sitten vasta aletaan kertomaan niitä yläkerran tarinoita. Se on nimittäin pipataunon armaheitto, se on tässä oikein painettu. Joo. No sitä se mun uneni ties. No tiedättekö te, mä lähdenkin tästä sitten saman tien. Ei vaan, mä petaan tämän mun bunkkari ensin. Anna olla, kyllä mä sen petaan. Kato, kohta siihen tulee joku äijä taas körmettää. No mitä sä Ossi mun takia, no kiitti vaan Ossi. No, mä lähdenkin tästä nyt sitten vapauteen. Se on moro kaikille. Moro! Höntsä, mistä sä tuet? Mä olin pytys, mä sain vielä kohtauksen. Joo. Mä lähden vapauteen. No, moro sit vaan. Moro! Ei suinkaan kaada Ossi mullekin, rupes sen verran hammasta. Kahvihammasta meinaan kolottaa tuolla pytys. No eiköhän täällä sumppia ole vielä kupillisen verran. No tattis nyt vaan. Pipa! Mikä jäi? No tiedättekö te, en mä pärjännyt tuolla ulkona laisinkaan. Kyllä mä yritin kovasti, mutta en mä sit pärjänny. No voi hyvä ihme. Mut tiedättekö te, mikä oli hyvä homma? No, sanoa. Mä en kerennyt perata Pipa senkyä.